Hei, hei, paljon ottelu. Nää ryömennyt. Nää lihakasat on eteen. Mulla ainakin kohottaa, että se on vähän niinku raikkaampaa. Ei se aika raikkaampuolella. Mä näin joku 5 vuotta sitten, niin ei se ollut näin jatsi. Ei se ollut ollenkaan. Se oli paljon vihatemppaa ja rokimpaa. Onko teillä ollut paljon treenejä Timiin? Mitä? Onko teillä ollut paljon treenejä Timiin? Et Timi on soittanut sen eteenpäin? Joku 4 tai 3. Nyt viime aikoina. Puolen vuoden sisään 4 tai 3. Sehän voi vaikuttaa Timiin ja ottaa tarvehtia. Olemme saatu nyt joita aiheita kehiteltyä, vaikka Timit pääsee tosi harvoin. Ehkä kerran kuussa, eikä oikein viime aikoina sitäkään. Mulla on niinku 4 treenit äänitettyä. Äänitän kaiken aina. On semmoinen jonkunnäköistä juttua tullut. Mä ajattelin, että sitten tulee tilaisuus, että nää taas keikalla. Toi nyt on tämmönen niinku... Toi on niin harvoin bändejä, mistä mulla tulee sellainen fiilis, että mä haluaisin järjestää teidän bändille keikkoja. Joo. Mä haluan niin paljon tehdä teitä. Kiva. Näytä sanoa Tarek soittaa kyllä aika makeesti. Mä olin jammailla sen kanssa. Silloin kun jammailee, niin ei kuule niitä keskittyy täysin siihen, mitä se tekee. Ja silleen niinku... Kiva yrittää sen. Haluaisin pikkasen kuulla. Ihan pikkasen. Se rupeaa kiertämään saman tien.
Esa, mikä teidän bändin nimi? Mitä? Mikä teidän bändin nimi? Itse asiassa meillä ei ollut vielä nimeä, mutta me käytiin jossain vaiheessa Mole Quartet.